Every man has a flaming star, a flaming star, oh, of his soul there. And when a man sees his flaming star, he knows his time has come. Flaming star, don't you shine on me, flaming star. Flaming star, keep behind me, oh, flaming star. There's a lot of living I got to do. Give me time to make our dreams come true. Flaming star. When I ride, I be that flaming star. That flaming star, oh, over my soul. And so I ride from that flaming star. Never looking around, never looking around. Flaming star, don't you shine me, flaming star. Flaming star, get behind me, flaming star. There's a lot of living I got to do. Give me time to make our dreams come true. Flaming star. One by day, I see that flaming star. That flaming star. Over my shoulder, and when I see that old flaming star, I know my time has come. Flaming star, don't you shine me, flaming star. Flaming star, keep behind me, flaming star. There's a lot of living I got to do. Give me time to make a dream come true, flaming star. No terve, se on Jukka tässä näin, ja tää on tommonen making of video, Elvis Presley, flaming star. Karaoke-versio Zoom-karaokeita laulan YouTubesta tänään. Ja tää on semmonen yksi juttu, millä tavalla näitä kappaleita niin kuin mäkin teen. Että yleensä mä niin kuin, kuuntelen täältä YouTubesta nämä kappaleet ja sitten sen, miten ne sanat menee. Tietysti Elvis-fanina osa Elviksen kappaleista on aika tuttuja, mutta kuitenkin kaikkia näitä kappaleita ei ole nyt vähän aikaa kuunnellut, niin käydään ne sanat läpi ja sitten se rytmi tässä näin, että missä, miten ne niin kuin menee, että pysyy tässä sävelessä mukana. Ja sitten yleensä joko kokeilin tässä kylppärissä, tein taustojen kanssa sen, tai nyt pari viikon aikana, vajan kahden viikon aikana on tehnyt silleen taustojen kanssa, joko laulun kylppärissä. Toki niitä kylppäriversioita ei ole hirveästi täällä niin kuin julkisesti laittanut YouTubeen, ja sitten menen tuonne, sit kun jotenkin tää laulu menee, niin menen tuonne mikin kanssa sitten laulamaan, joko laulan sille Bluetooth-mikrofonille tai tuon soittimen kanssa, tai sitten Squier-kitara-vahvistimen kanssa. Siinä on vähän enemmän semmoista niitä kaikujuttuja, kaikuefektejä, että et joitakin videoita niin kuin Aju Laussan Tonight, se toinen versio, niin tehtiin just sen Squier-kitaravahvistimen kanssa. Se antoi vähän semmoista lisäkaikua siihen. Ja sitten toi Devilin Disco, sekin tehtiin kanssa sen Squierin kanssa. Mutta kyllä se Bluetooth-vahvistin ihan hyvää on myös. Ja yleensä joo, sillä kaavalla niitä tehdään sitten. Ja sitten jotakin harjoitusotteja, jos ne nyt onnistuu sutkot hyvin mukavasti, niin niitäkin saatan sitten julkaista. Mutta usein niissä harjoitusotossa, että meidän niinku sanossa saatan seota, ne on semmoisia lyhkäisiä. Tai sitten on joitakin juttuja kanssa, mitä nyt alkoi tekemään niinku Kentucky-reenissä. En viittinyt laittaa sitä pois. Mulla oli tabletti kädessä, niin mulla peukalo osui sitten siihen tablettiin, niin se jatko siitä jää. Niin kuin varmaan tiedätte, se jatko sitten sitä vähän
vähän 20 sekuntia vähän niin kuin edestä päin sitä, niin no sitten se musiikin soi ja jatkoi sitä, sitä laulamista. Että, mutta sitten me tykkäsin tosi paljon. Että, mut joo, tämä on niin kuin yksi kaava, millä tavalla näitä niin kuin tehdään, että tosissaan niin kuin kuunnellaan ensiksi se kappale ja sitten opetellaan sanat ja se rytmi. Ja, et sillä tavalla, että, mutta katsotaan, voihan se olla, että vaikka tässä kylppärissä jossain vaiheessa ihan näiden musiikkitaustien kanssa laulan tämän, mutta nyt on tätä kuvattaessa aika paljon jo kello, että ei viiti nyt mikä 9 kello, nyt ei viiti tuo naapuri tosiaan takaa, mikä että on hirveästi ääntä pitää, että vähemmän tulee tästä ääntä kuin itse laulan, näiden, ei ole näitä taustoja tässä mukana, niin kaikki kerrostalossa asuvat varmasti ymmärtää, mitä me niin kuin tässä tarkoitan ja tällä tavalla. Niin. Mutta toistaiseksi ei ole ainakaan mitään valituksia tullut tästä mukaraoke-harrastuksesta. Mutta tämä on nyt vähän tämmöinen erilaisempi video, että katsotaan milloin me tämän laulajan ja sitten oikeasti Tommikin kanssa tai täällä kylppärissä näiden taustojen kanssa ja pistän ulos sitten niin YouTube, että on ihan tosi hyvä sävel Elviksen yksi parhaimmista elokuvista, tämä Flamestar, niin joo. Ja alussa ei tietysti, kun tätä ekaa kertaa harjoitteli, niin meni vähän aikaa, että pysyi sanossa mukana, niin, mutta nyt jollain tavalla jo sekin menee. Niin. Mutta ei, ilta on aika pitkällä tässä, niin pitää tässä lähteä varmaan kohta suihkuun ja sitten ostin S-Marketista semmoista kofeiinitonta kahvia, että voisi vaikka iltakahvitkin keittää tuossa, mutta katsotaan nyt aika lämmin kesäpäivöillä täällä asunnolla, että ei oikein katsotaan mitä tässä tehdään, että ei oikein hirveästi lämmikettä nyt tarvii, mutta tietysti syksy on tulossa ja vähän viilenee, niin sitten ehkä iltakahvitkin on paikallaan, mutta ei ainakaan yöunet mene, kun on kofeiinitonta. Mullahan muuten menisi aina kuuden jälkeen, jos juon kahvi, niin tahtoo yöunet mennä ja niin poispäin. Mut kiitos ajasta, kun katsotte ja laittakaa ihmisissä kommentteja. Tää kommentti raittaa jotain ja vaikka voitte peukuttaakin, että tehtiin nyt vähän tämmönen erilaisempi video tällä kertaa, kun vähän ruppa jo itsekin väsyttämään, kun on niin paljon samantyyppisiä videoita, että jotain uutta halusi aina keksiä, mutta joskus ei tule sitten mitään mieleen, mutta sitten kun tulin tällä, mutta onneksi tulin tämmöinen mieleen tällä kertaa, että ei muuta kuin oikein hyvää viikon alkua ja pitäkää itsestäni huolta ja take care yourself, you know what I mean. No niin, kiitos ajasta, kun katsotte ja nähdään taas, kiitos, hei.